Mitä mun nyt sun mielestäsi pitäisi ymmärtää? En mä halua sun elämääsi puuttua. Puutun nyt vähän. No? Jos kerran pyynnöstä puutun, lupaat olla suuttumatta. Lupaan yrittää olla suuttumatta. Sulla on mies, joka näyttäisi olevan tällaista vappupallotyyppiä. Aha! Miten voi olla mahdollista, että te ette soita mulle ensimmäisenä, kun jotain tämmöistä tapahtuu? Niin, koska hän ei muista mua. Äiti on ilmeisesti ollut useamman kerran tällä viikolla sairaalassa ja tää on ensimmäinen kerta, kun mulle soitetaan. Ja nyt on tullut vielä nämä käytöshäiriöt. Sit arras yhden miehen haarojen bussipysäkin. Hyvä, ettei saanut syytettä siitä. Miten sä ite jakselet nyt? No, mulla on mun omat lapset ja mies ja työpaikka. Mutta ei mulla ole vaihtoehtoja, toi on mun ainoa äiti. Meidän luottoraja on ylitetty 2 kuukautta sitten ja sä oot työtön. Hei, mä en oo työtön. Mulla ei just tällä hetkellä ole vakituista paikkaa, so fucking what? Mikä ero? Hei, come on, iso ero. Mä päivitän mun osaamiseni jatkuvasti, mä en anna minkään osa-alueen tipahtaa. Mun motivaatio on kunnossa, adrenaliini ja efedriinin taso kohdillaan. Testosteronista puhumattakaan. Mä oon haluttava vai mitä? Joo. Jää tähän mun kanssa, joko. Istu vaikka siihen. Meidän pitäisi keksiä, mitä me ostetaan isälle synttärilahjaksi. Kosti ehdotti, että... Kosti? Joo. Se soitti ja me tapaillaan taas. Se mun Raffan deitti teki tosi oudot oharit. No, mut isä, lähetetään se sinne Portugaliin. Se laittaa ne kuriin, niin alkaa taas hommat toimia. No, mut sehän on ihan mahtava idea.